sinä tai teidän puolue? Minun nimi on Katri Kulmuni ja minä olen toista kertaa eduskuntavaaleissa eholla. Viimeksi minä jäin varakansanedustajaksi. Ja siitä jäi kyllä sellainen kipinä, että kyllähän se pitäisi loppuun asti katsoa, että josko onnistuisi sitten nytten. Ja keskusta tietenkin sen takia, että me ollaan puolue, joka ajaa koko Suomen asiaa ja kaikkien alueiden elinvoimaisuutta. Onko korkeakoulupaikkoja riittävästi? Pitäisikö lisätä vai vähentää? No, on aloja, joissa me koulutetaan hieman yli, että niitä pitäisi ehkä alakohtaisesti katsoa, mutta sitten on myös sellaisia aloja, joissa pitäisi ehdottomasti lisätä myös paikkoja. Ja ennen kaikkea alueellisesti niitä paikkoja kyllä täytyisi lisätä. Mitä mieltä olet duaalimallista? No, se on tämmöinen klassikko kysymys aina yliopisto- ja ammattikorkeakoulumaailmassa. Nyt kenttä on ehkä niin suuressa myllerryksessä, että niin kuin suoraan sen heittämistä romukoppaan ei ole syytä tehdä, mutta varmasti paljon yhteistyötä voitaisiin tehdä enemmän AMKien ja yliopistojen välillä tukipalveluissa ja monessa muussa asiassa. Pitäisikö ETA-maiden ulkopuolisilta opiskelijoilta periä lukukausimaksua, ja jos, niin miksi? No, minun mielestä ei pitäisi periä. Siitä on tehty kokeiluja muissa Pohjoismaissa, esimerkiksi Tanskassakin kansainvälisten opiskelijoiden määrä romahti, että meillä on muutenkin vaikea houkutella työvoimaa Suomeen, niin jos me laitettaisiin vielä lukukausimaksut, niin kyllä se olisi varmasti vielä vaikeampaa.